There you go. Bilmadulen. Ja, vad du länni idag? Pizza med pesto och ananas. Vad jag har ätit? Nej, jag har ätit pizza, quattro formaggi, giochi, pesto margherita pizza. Vad hade du druckit? Peppersaft. Jag har ätit spaghetti med tomatsås och jag har druckit peppersaft. Vad har Ville ätit? En jättegod pizza. Med det? Lite det ena och det andra. Yeah.
Emilia mennä kölliin? Jää tähän vaan vielä, nyt kun sä oot päässyt. Aamupala. Vesimelonia, persikkaa ja aprikoosia. Tänne yli. Teillä on myös uimakuus. Teillä on määrä tuhat,
Siellä on suikkari. Ei me tää mukavaa. Sä voit ite kasvaa. Kun en nähä kuivua, niin sitten se on vilkutettu. Vad dricker du, Emil? Jag vill dricka Fanta utan bubblor. Med apelsinsmak. Jag dricker vitamindryck. Vad dricker Vilja? Jag dricker Coca-Cola. Jag dricker peach iced tea. Hei, kiskoissa ei ole toista.